Tervetuloa nauttimaan taiteen tekemisestä. Helsingin taiteilijaseuran kuvataidekoulu ja kurssikeskus tarjoavat taideopetusta kaikenikäisille taiteen harrastajille Helsingissä. Kuvataidekoulun tarjonta on suunnattu lapsille ja nuorille ja kurssikeskuksen sisällöt palvelevat aikuisia taiteen harrastajia. Vuonna 1989 toimintansa aloittanut kuvataidekoulu toimii taiteen perusopetuksen oppilaitoksena lapsille ja nuorille. Lisäksi tarjonnassa on varhaisiän taidekasvatusta 4-6-vuotiaille. Kuvataidekoulu tarjoaa kaikille avointa, laadukasta kuvataiteen harrastustoimintaa, jossa noudatetaan taiteen perusopetuksen mukaista opetussuunnitelmaa. Vuodesta 1974 toiminut kurssikeskus tarjoaa taidekursseja kaikille yli 16-vuotiaille, sekä vasta-alkajille että edistyneille taiteen tekijöille. Aikuisille on oma 4-vuotinen taiteen perusopintokokonaisuus. Opettajina toimivat kokeneet ammattilaiset, Helsingin taiteilijaseuran omat jäsentaiteilijat. Kurssi- ja opetustoiminnan lisäksi koululla on myös näyttelytoimintaa. Osallistujat pääsevät esittelemään teoksiaan yleisölle. Taide vie mukanaan ja pitää vireänä vanhuuteen asti. Toimintaan osallistuu harrastajia, jotka ovat inspiroituneet kursseillamme jopa 30 vuoden ajan. Helsingin taiteilijaseuran kuvataidekoulu ja kurssikeskus tarjoavat eväät elinikäiseen taiteen harrastamiseen. Lämpimästi tervetuloa! Lisätietoja osoitteesta helsingintaiteilijaseura.fi